tällä kertaa niin meillä on tuolla alla toi ekogrilli, mistä ollaan nyt kirjoiteltu ja juteltu ja höpistetty paljon ja kuvattu sitä. Sen lisäksi meillä on tämmönen muurikka muurinpohjapannu, 50 senttiä palttieralla halkasijalta ja niin kuin nyt kuvasta näkyy, niin aika herkulliset on einekset. Toki ei tää ole kaikkein helpoin ja miellyttävin ehkä kantaa mukana, mutta veneessä menee näppärästi. Ja ahventa meillä olisi ollut veneessä, että olisi voinut fileoida, mutta muikkuja päätettiin nyt paistaa ja vähän pekonia. Ja tää on todella toimiva setti. Toi menee toi ekogrilli mahtuu suoraan sinne alle. Ja toi on 3 jalalla varustettu, että sen saa, ei tarvitse tehdä mitään kivisysteemiä, jos ei halua, niin on loistava paketti.